Korpi Forest ja taukotorstai tässä tervehdys. Semmoista asiaa tänään tässä mietiskellyt kuin vapaa-aika. Ja vapaa-aikahan pitäisi olla tämmöistä, pitäisi nimenomaan, eli vapaa-ajalla olisi hyvä palautua. Mutta miten sitä niin kun vapaa-aikaa sitten niin kun, käyttää siihen niin kun palautumiseen, niin se onkin sitten ehkä vähän haasteellisempi asia. Eli me tupataan niin kun sekin hyvin herkästi jumppaamaan kaikkea täyteen ja se menee suorittamiseksi. Niin voisiko tätä vapaa-aikaakin vähän niin kuin työtä niin suunnitella etukäteen, jotta sinne mahtuisi oikeasti sitä semmoista niin kuin, palautumista, eikä ehkä pelkkää niin kuin, suorittamista ja sen päälle niin kuin sometusta, jotka sitten taas kuormittaa. Eli tämmöisillä ajatuksilla taukotorstai tänään ehkä luistelua tiedossa. Kiitoksia. Heippa.